Hyvää iltaa, ihmiset. Ja huomenna päästään sitten lähettämään kalla. Ja työpäivä mennään tosiaan huomenna niin kalastuksen merkissä. Ja lähettää sinne koskelle. Ja siellä on perhokalastusta, jikausta ja kaatellaan kuhia on siellä. Ja siellä on taiminta, siellä on kirjolohta, siellä on kaikkea. Ja lähettää niitä saalistamme ja katsotaan, että saataisiko siitä sitten jaksoja. On mulla tuossa entistäkin materiaalia on, että muun muassa tämmöisiä kavereita on testannut tässä viikon aikana, kun on kerennyt illasta kalla, niin mikä on fish fryta, että kato tulevalla videolla sitten jaksossa sitten näkyy, mitä tämmöisillä kavereilla Suomi. Ja ei siinä mitään, ja huomen iltaan minä voisin laittaa sitten myös tuonne, että minä arvon tämän pussukaan, että sieltä tosiaan löytyy spintupeet, sieltä löytyy magna, haukiviehet ja sieltä löytyy erilaisia spintupeilla, pienempätä, isompätä, jikiä, kattava paketti niin sanotusti kesän kalastuksiin ja tuota. Toivon mukaan, että huomenna tuli saalista, niin saataisiin huomen illan ja mahdollisesti jakso tuota linjalle. Ja haukkekin on tuossa pari kertaa, eilen illalla viimeisessä oli haukkeen lähdössä vennillä jahtoma, mutta sitten jumitun tuossa matkalla jikaamaan. Siinä oli säpinätä pikkusen, niin minä jumitun siihen sitten. Se ei aina mene, mutta haukkeen kerkii ja kalastu, että pitkin kautta, että sitä on joka puolella tiellä sitä haukkeen. Että, sitä kerkii ja tulee. Ja pinturi, aikahan se nyt haavelle laukkaa, että alkaa pintavieheeseen jo napsimaan. Ja niistä katsotaan kanssa sitten pinturi, mutta minä voin tässä semmoisen pienen vinkin antaa, että tästä tullaan myös sitten videolla. Kyllä jaksoa, että hakijaksoihin ja kalastusjaksoa, että minä tuossa pikaisesti demonstroin tuolla, että elikkä siinä kun meillä on tuommoinen, otetaan vaikka tuo. Tämä minä olen silloin testannut, että minä tiedän, että tämä toimii. Elikkä siinä on Flying Fish Hunter. Isompi. Minäpä ottakipas hetki. Niin minä näytän. Minäpä laitan tuon kameran. Tuossa on tuo Flying Fish Hunter, niin siitä lyyvää siipi läpi. Noin. Tuommoinen isompi. Moniko senttinen tämä nyt oli? 11-10, en muista. Mutta joka tapauksessa on tuo näköinen. Niin siitä kaksi harakoukut läpi. Noin. Ja ei mitään muuta painoa. Ja tämän kun nakkoo tuonne kaislikon reunalta, mistäpä lähtökin uittelemaan, niin se mukavasti läpäässä on just sen pesi, ihan pikkusen vesikalvo ja sieltä se tullo ja pinto pitkin ja voittepä vain arvata mitä tapahtuu. Sieltä kuuluu pam, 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 pam. Ja sieltä kuuluu semmonen rytinä ja rätinä ja paake joka puolelta, että voin sanoa, että kannattaapa koetta. Kannattaapa testata. Mutta sitä käymään sitten videolla läpi, että hommaa. Että mitenkä se pinturina tämmönen kaveri toi. Mutta ei siinä mitään, tämän kummasempia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia ja toivottaa, että huomenna saatais jo jaksoa koskikalastuksesta ja perhohommista ja näin ja saalista ja blää blää blää. Kyllähän te tiedätte, mitä minä tarkoitan. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja palataan sitten seuraavassa videossa asiaa ja meikä lähtee aamulla töihin kalaan. Mutta se on moro kaikille. Ciao. Hei hei.